aamupala ja iltapalvelu täällä hotellissa ihan kuraa. Se oli liian kylmää tai kuumaa. Ja nämä seinät on aivan rumiat. Ja nuo kukkatuolit. Hei, herran jestas. Pitäis ottaa tonne huonepalveluun. Nyt on kuinka pileet. Vie nyt sitä ainakin. Mä vien nyt sitä. Ei, älä ota sitä. Älä ota sitä. Ai että, nyt aletaan mässäilyä viikonloppu. Haluatko ottaa pullia? No oma syy, jos et halua ikinä. No on tuossa näitä pearsia. Nää on hyviä. Entäs näitä vegaanisia Van Stollen 1918. Sä tykkää näistä. No tästä Spark Pumpkin Candy. Sä tykkää tämmöisistä. No. Tykkäät sä edes tämmösestä, jonka mä voin Linnanmäellä tämmösiä jakkoja, sokerittomia. Ai sä tykkää sokerittomista. Ai miten mä sain tän? Se on aika hieno tarina. Siis se oli pyöräyttämässä sitä pyörää ja mä otin ne salaa siitä. Varastin siis. Ei tää laitonta on vaan mässäilyn kunniaksi pitää ottaa kaikki mitä tarvitsee. Vai?